Muistatte varmaan sen mun setup-esittelyvideon. No mun setup on saanut pikkasen päivityksen, siis pöytäkone nykyään. Tällainen pöytäkone, siinä on tommonen hieno juttu. Tällaiset headphonesit, tommonen, tää on itse asiassa mun vanha toi hiiri, mutta se sai toimimaan, niin se on ton näköinen. Tällainen keyboard. Tuuletinta ei nyt ole. Mikrofoni tällaista, toimii ihan hyvin. Windows 11, tällainen näyttö. Tätä voi tälleen vain liikuttaa. No kyllähän näyttöä voi liikuttaa. Seinällä taas kamaa ja niin. Ja mulla on asentamassa Forttia. Forttia tulee joskus ja Minecraftia tulee joskus. Steaminkin voisi lataa. Ja sitten lataan RuneScapein. Mutta en nyt tiedä milloin tulee seuraavan kerran video. Nimittäin mun recorder ei ihan toimi. Nimittäin valitettavasti PC ei toimi. Valitettavasti tää ei toimi ja mun pitää jotenkin fiksata tää joskus. Niin katsotaan milloin tulee seuraavan kerran video, siis pelivideo, mutta katsotaan sitten. Laittakaa ehdotuksia. Joo. Kiitos kun katoit. Se on moro.